Jyväskylän kenttäurheilijat voittivat seuraluokittelun ja Kalevan maljan toisen kerran peräkkäin. Seuran tavoitteet ovat kunnialliset. Meidän tavoitteena on pitkään ollut nousta ykköseksi Suomessa ja nyt kun siihen viime vuonna päästiin, niin eikä me haluta laskeutua alaspäin, vaan että me halutaan pysyä huipulla ja asettiin sitten viime vuonna tavoite hieman, sanottiin se uudestaan, että halutaan olla pysyvästi kärjessä. Millä keinoin JKU jatkossa pitää kiinni tavoitteistaan? Tietysti pyritään pitää toiminnan taso ihan junnuista lähtien sillä tasolla, mitä se on tässä nyt viime vuosina ollut ja kehittymäänkin, mutta että ei se ole niin kuin ihan muutamasta konsista kiinni, vaan siitä, että seuratyö kokonaisuudessaan ja kattavuudessaan pidetään hyvällä tasolla ja saadaan hyvissä olosuhteissa hyvien ihmisten johtamana urheilla ja pitää hommaa eteenpäin. Seuran vuosien jatkuvan menestymiseen ei ole oikopolkuja. Miten rakennetaan menestyvää yleisurheiluseuraa Jyväskylässä? Se tulee kyllä hyvin niin pitkän kaavan mukaan, että me on kehitetty seuraa tietenkin jo pidemmän aikaa. Sanotaan 10 vuoden sektorilla niin pikkuhiljaa porras portalta noustu ylöspäin. Ei ole pyritty oikaiseen, vaan maltettu kehittää rauhassa seuraa olosuhteita täällä Jyväskylässä ja löytää oikeita ihmisiä oikeille paikoille tekemään pitkäjänteistä työtä. Ja tämmöisellä reilulla pelillä, hyvillä arvoilla saatu hyvä henki päälle seuraan ja sitä kautta niin kuin positiivinen pyörä ja päästy askelta lähemmäs kohti huippua. Jyväskylän kenttäurheilussa urheilevat lukuisat maajoukkueurheilijat. Mitä erityistä seuran toiminnassa on, mikä viehättää urheilijoita? Kaikki on yhtä porukkaa ja me urheilijat kunnioitetaan tosi paljon seuratyöntekijöitä ja meidän toimistoa ja toisaalta toimiston väki ja seuratyöntekijät kunnioittaa meitä urheilijoita. Että kyllä mä luulen, että se lähtee ihan niistä ihmisistä, ketä meidän seurassa on, että miksi täällä viihtyy niin hyvin. Meillä on ihan äärettömän hyvä yhteishenki, että se on, tuntuu semmoinen, että me ollaan niinku yhtä suurta perhettä, koko JKU-porukka ja siellä on just sellainen, että niinku kaikki toivoo kaikille menestystä ja on semmoista, että puhalletaan tosiaan yhteen hiileen ja ei synny minkäännäköisiä kuppikuntia, että kyllä täällä kaikki kannustaa toisiaan. Millaisia terveisiä lähettää JKU:n valmennuspäällikkö Jarkko Finni vanhemmille yleisurheilun puolesta? Iso viesti on aina, että yleisurheilu voi aloittaa missä iässä tahansa, minkälaisella taustalla tahansa. Ja meille on kaikki tervetulleita iästä. Oikeastaan mitään rajoitteita sinällään ei ole. Tämä on se meidän viesti. Tervetuloa milloin tahansa. Oletteko JKU-urheilijoita? Joo! Onko JKU paras? Joo!